Moi! Mä kuvaan jälleen kerran videoita. Tänään on siis 4 videota, koska eilen ei tullut 2 videota. Mä julkaisen eiliset videot, mutta mä en eilen ehtinyt julkaista. Niin sen takia I'm so sorry. Mut niin. Tää Armor Ace 2 jaksoa tänään, niin mä julkaisen eiliset 2 jaksoa. Siitä ei sillä... Et tuu tänne. Miten mä en osunut? Tää katso aina panoksia. Mitä kyllä tottuu tähän yhteen hiiriin. No niin siitä peys. Saadaan pesäri. Taisin semmonen pesuri. Niillä menee ihan vielä kohtalaisen hyvin. Näin siitäkin yhden. Ehitääkö lata? Ei ehitä. Siitä sieltä tulee takkaa. No niin mä sain MP9 kyllä. Eli mä en vielä oo ihan mestari näissä aseissa. No niin mä sain siitä headshotille. No niin, nyt pystytte taas ihailla sitä. Tykkääks tekis siitä? Kyllä. Mä kato tiesi. Yritän nyt päästä tän kiven päälle, josta mä en edes tiedä pääse. No niin. No näyskö tossa? Ei, siellä oli oma. 2 suunnasta, ei voi mitään. Mut siis mä en tiedä, ainakaan tänään rumsettu. Ei tuu. Jos mä lähden kohta asioille. Ja pitää tehdä läksytkin jossain vaiheessa. Niin. Ja näette aina nää mun videot sit illalla. Ennen kuin se tulee illalla aina. Koska, tai silloin kun mä jaksan uploada. Yleensä illalla. Tai sit kun mä lähden pois täältä ilmasta. Jätän uploadamaan. Mitä joskus kuvata joku pitkä video? Niinku oikeesti. Niin. Nyt saattaa lähiaikana tulla vlogi, jos mä saisin mun Adobe Flashin toimii. Huom-sana painotettuna jos. Noin. Koska mun Adobe Flash ei tykkää toimia. Mä katsoin, että se kuoli, kun se meni ihan punaiseksi. Oli hieno kuva. Ei vitsi, se sai mut. Revenge! No niin mä sain siitä yhden. Mä kyllä vihaan kaikkia niinku... Siis on ihan semi-kivoja niinku... Rolliaseet esim. Toi heavy... Ase... Esim. Muun muassa Legenda Negev. Se on paras ase ikinä. Mä tiedän te kaikki, että joskus käyttänyt venäläisiä vastaan sitä. Mä tiedän nämä asiat. Minäkin olen. Se on kiva trollaa sillä venäläisiä. Mut jos mä löydän mun kaverilta tai... niinku... Mä yritän nyt löytää server, missä niinku... Sen saata, jos tulee alennuksista toi CSS, eli CS Source. Eli maailman legendaarisin legenda. Näin hyvin suomeksi. No niin, onks tää se? On tää nää X. Osin mä siihen kertaan kannattaa sille. Sai näkyvään niinku henkiä. Kuolema. Yymädä. Bruh. Mä haluun nyt saada tapettua tän läskin täältä ikkunasta. No niin. Et osu muhu. Sori äsken vähän jännä hetki. Mä en osu siihen kertaakaan. No voi ihan Peppu Pieru. Eiks mä saanutko sitä? Bruh. No voi vitsi, sit joku tulee joku janne tulee.
Mä en tykkää yhtä save-autosta. Mä en ymmärrä, miksi tällä on tehty punainen skini. Onko se niinku vaan niin... Siis rakenne. Mulla on sama mielipide kuin Laeppavialla siitä asiasta. Menkää katsomaan Raus AVP Asimov Redline. Siinä on teillä joku hieno. T6 hopennon nimen, no niin. Mennäänkö se respawnaa? Mä saan se tästä. Mä sain sen siitä hyvä. Tai en mä tiedä, onko se sama. Ei ollut sama tyyppi. Se on näköjään kodi. Nyt sieltä tulee autosnipa. Tunne kun voi. Voi nyt pahoin. Mut joo. DigiExport tulee koostevideo. No niin mä sain siitä yhden. Joo, anteeksi taas hiljaisuudesta. No niin, avikka. Enkä muka saanut näköjään. Siitä, hieno. Oi headshot Negevillä. Joo, on Negevi. Tää on niinku paras trollia se ikinä. No niin. Tässä on tää mun dessu, jos ette vielä nähnyt. Niin tähän ootte. Näitä on sit oikeassa järjestyksessä, mitä matseja mä oon pelannut. Kyllä ne sai toi, jos mä tein jotain oikein. Ei vitsi, kuinka vitsillä yhdellä jätteellä jäi. Mä niin rakastan tätä asetta. Etkä tuu. Ja sit toi laskenut mut. Mä olin meidän paras. No, ei se silleen. Mua ainakaan haittaa. Joo. Katsotaan nyt mikä tulee, jos me saadaan vaikka safe house tosta, niin olisi mukava, voisi vetää vielä toisia ja lähteä sit menoa yle ja pistää rendaamaan ainakin yhden videon. No? Niin, sori äskeisestä joo, ja mitä? Ja näin. Näkiveni. Miksi mä oon aina täällä ekana? Musta tuntuu, että hei, se on vaan mun koneelle, että mä oon aina ekana. Silleen, että oikeest, mä oon vaikka... Että kaikki tulee oikeesti vaan ihan eri aikoihin. Kaikki tulee about sama. Se kun ne ringkonnattaa yhteen, niin musta tuntuu, että se on siinä niinku. Miksi mä taas kavannut liikkuu? No niin, me saadaan tosta varmaan aloitusta First Blood. Mun tää isontaa kyllä tätä reikää tossa keskellä. Taisi tehdä sit ihan silleen, että sieltä vähän... Bruh. Tai kyllä saan sen tästä, kun se... Taisi sieltä tulee joku tollain botti. Mä osuin väärää tyyppiä. Nyt ei mene hyvin, ei. Joo, äsken eveli kyllä meni aika paljonkin paremmin minun mielestä. Sä et nähnyt mua just. Noin siitä. Noniin, nyt sai pisoni. Mä oon kyllä sitäkin ihan surkea käyttää. En ikinä ostaa missään, vaikka olisi kuinka eko, niin ikinä ostaa missään pelissä. Noin mä sain siitä headsotin. Mä tiedän niitä, jotka on PP-Visionilla ihan hulluja pelaa. Kun niitä on tosi vähän tälleen. Niin, niillä ne voi oikeesti ostaa PP-Visionia.
No niin, mä sain siitä yhden. Toinen. En saanut kolmatta. Yritetään saada joku pienemmonen striikki. Eikö se aika mahdotonta? Joo, ei. No niin, saatiin eka tappo. Joo, emme voida saada mitään striikkiä, mitä mä luulen. En nyt osunut siihen. Ja jos mä siinä lähemmäs, joten ei mua haittaa silleen miettiä. Jos on tää hyvä. Pitää aina miettiä hyviä asioita. Sitten joku läskit. No niin, siitä toinen. Nyt mulla on jo 2. Mä saisin vielä 2, niin se olisi niinku quad. Joo, ei. Niin kuin mä sanoin. Mahdotonta. Nakki. Yritän päästä selkään, jos mä pääsisin. En. Mulla menee nyt tosi huonosti. No niin. Mulla jää 13 helttiä, kun mä teen jonkun... Nää on mun keimän tapa. No niin. Sain siitä headshotin. Nyt kunnilla ei nyt ammu mua. Muuten, pitäisikö muun ostaa... No niin. Mä en sano vielä tästä mitä muuten tehdä tällä erillinen vlogi. Ei vitsi, sillä oli toi. Mulla oli niin loit, että anna mulle anteeksi. Ihan pientä striikkiä. Let's go. Sitten ei huutata taas. Näin minäkin teen. Ei vitsi, sit ampuu musta. Muuta autoa snipailla. Mä aina juoksen, tai no silloin kun mä muistan, niin juoksen silleen, että mulla on puukko. Ja kun mulla on negeve. Koska negeve on hidas varvainen mies. No niin, mä sain siitä. Eikä itse asiassa loppujen lopuksi niinku räkäsy. No niin, mä sain sen jes, mä sain dessu. Mut siis, tykkääks nyt näistä tarroista? Vai... Haluatko te, että me tehdään silleen, että mä myyn nää tarrit josta vaikka... No, niin, minkä tiimin te haluatte. Siis mähän teen tätä pelkästään teille ja rammeita. Läpällä. Musta tuntuu, että mä en tuu koskaan saamaan rahoja tästä. Enkä kyllä mä halukaan. Mä haluan tehdä tätä, koska tää on mun mielestä kivaa. Rahaa. Mä en ymmärrä niitä, jotka haluu rahoja tästä. Tää on niinku harrastus. Et sä harrastuksessakaan ennen kuin susta tulee pro, niin saa rahoja. Niin se ei vaan mene niin, että saat rahoja. Sitten jos niinku sulla on esim motia, sä teet kuitenkin videoita. Niistä videoista ei tuu hyviä. True story M8. Vihdoin, no nyt. Bro.
Olkaa muuten, mä en tiedä yhtään. Mutta onko se sama asia, josta pistooli kädessä kädessä? Musta tuntuu, että ei ihan. Joo, kiitos kun katsoit tätä videoa. Mä menen nyt rendaa tätä muutkin. Nyt se olisi niinku hei.